Harli! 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 No, teekö sä Danille kuusimu kakkos? Voin mä tehdä, totta kai. Kuulostaa tosi hyvältä, kyllä, kyllä. Joo, mutta ei pysty. Ei. Miten niin ei? Tehdäänpä silleen, että katsot kaikkeen ei ja hei hei. Eiku hei! Hei hei! Me tehdään se itse! Euroviisubiisi itse! Ulva-asu! Banaanit! Banaanit! Finaali-asu! Joo! Ruokka! Ruoka! Pieni kuin Midnight Sky. Toi on hyvä! Mutta tehdään se itse! Mä hajaan! Mihin? Eikö tää bändi hajoo tähän, niinku nyt? Toi on niin sua oikeesti. Eikö sä et halua mua sellaisena, mikä mä oon, joten antaa olla. Kutsun rakkauden, di-pi-di-pi-di-pi-di-pi-di, pesänkin rakensin. Ei oo niinku Celine ja Harley, vaan on Harleen ja Celine, eli Midnight Sky, tiäksä? Alright! Eli mulla on back! Mitä? Siinä se on. Tipidi? Mä halusin sua, mut et huomannut mua. Sit mä otin susta kiinni ja vein ajelulle. Se riitti sulle. Riitti sulle. Meiltä putui vesi putous, satumainen kuu. Sulla on liian suuret jalat, mutta täydellinen suu. Se riitti mulle. Riitti mulle. Mutta hetkessä tuijotin selkäsi. Lapaluiden välissä oli karvainen käsi. Yritin huutaa sun perään. Sä käännyit ja näytit whatever. Teet sä kaiken ja kaikki huutaa ho, ho. Anna muille väärän kuvan. Nää sun jo huolestuvan. Mitä susta kaikki miettii? Ja kyl sä tiedät ho, ho. Mä varasin matkan Kuusamoon Danin keikalle. Sulla oli muuta ja okei, mä annan linnun lentää pesästä. Mutta ehkä vielä joskus sä palaat kotisatamaan sinisen taivaan alle. Etsi mut, mä olen täällä ja mun rinnassa lukee lava. Mutta hetkessä tuijotin selkäsi. Lapaluiden välissä oli karvainen käsi. Yritin huutaa sun perään. Sä käännyit ja näytit whatever. Oli hetken täydellinen. Oli kansas onnellinen. Ja toisen kanssa teet sä kaiken. Ja kaikki huutaa ho, ho. Annoin muille väärän kuvan. Näen sun jo huolestuvan. Mitä susta kaikki miettii. Ja kyllä sä tiedät ho, ho. Harleen ja Celine, Suomen ehdottomasti seksikkäimmät miehet. Ja tätä kappalettahan voitte sitten äänestää sinne Düsseldorfin soittamalla numeroon. Sano, mikä se numero on? 00... No joo, kerrotaan se vähän myöhemmin.